Terve taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi vieläkin koittanut se suuri hetki, kun rupean irrottamaan tuosta 3-nelosta moottoria, että mä saan sen kytkimen vaihdettua levyn ja asetelman sinne, niin ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Moottori rupesi olemaan melkein irti. Se on vielä noin vaihdinlaatikon kehän puutit ja sitten sitä pystyisi ruveta nostamaan. Kyllä siinä näinkin yksinkertaisessa hommassa taas saa aikaa kulumaan. Enkä mä tässä ottanut mitään panikkaa tässä rauhakseen. Osa kerrallaan tästä vaan irti ja kohta päästään nostamaan sitä pois. Putki. Täytyisi olla täältä puolella. Just lopun kohdalla. Hyvä nostopaikka. Joo. Helpotti kummasta. Joo. Tää vielä nostaa. Mitä tulee? Nyt on linjassa. Jaha, sehän tuli ihmeen kiivuttomasti sieltä. Kiitos Matti. Ole hyvä. Avusta. Tässä samassa tilassa on näitä kaiken maailman yrittäjiä minun lisäksi, eli fillari korjaamo 49 Matti kävi tässä tästä naapurin ovelta vähän jeesamassa, saatiin möhkäle pois. No ne, siinä olisi nyt kytkin ja asetelma tai kytkilevy. Tässä ei ole mitään vikaa. Tää on uusittu silloin, kun mä tuon kasasin ja silloin mä laitoin tämän. Laitoin tämän asetelmankin siihen ja tää oli nyt se ainoa käytetty osa tässä koko voimalinjassa. Ja eihän tietenkin siinä kävistä niin, että se rupesi luistaa. Ja kun tää oli päälle päin, niin kun ei mitään, nyt se on tietenkin vähän tuossa kytkin pölyssä ja kaikessa muussa, mutta täysin ehjä ja toimiva ja kaikki pinnat, kaikki oli ehjä ja siistejä. Ja sen takia mä sitä en sitten vaihtanut ja tässä se taas nähtiin, että kyllä nämä näköjään kannattaa kaikki nämä tekniset komponentit, jos mahdollista, niin vaan niin kuin vaihtaa kerralla kaikki. Ja no ei mitään. Nyt mä en tätä saa tän enempää tässä tehtyä, koska olin tuovina nyt tänne tallille sen uuden kytkin asetelman, paineasetelman, mutta ei se kyllä täällä ole. Eli se on sitten pakko olla kotitallissa, joten taitaa sitten siirtyä tämä asetaminen jollekin toiselle päivälle. Kiitos kun katsoit videon tänne asti ja Primer Magazinen YouTube-kanava olisi tosi tärkeää, jos sä painaisit tykkää painiketta ja kaikista tärkein on sitä painaisit tilaa kanava painiketta. Kun kanava saa 1000 tilaajaa, niin sen jälkeen YouTuben algoritmi rupeaa sitä näyttämään huomattavasti useammin kuin tämmöisillä alle 1000 tilaajan määrillä. Mutta nasta kun katsoit videon tosiaan ja muista vielä painaa sitä
tilaa kanava painiketta, niin saadaan tätä meidän ilosanomaa levitettyä taas lisää muillekin.